Terve. Miten sinä päätät lähestymistavan strategiatyötä? Strategiatyötä voi lähestyä ainakin kolmesta kulmasta. Analyysit keskiössä. Strategian taustalla selvitetään ja kerätään tietoja, joiden pohjalta kootaan faktapohjaisia olettamuksia strategiasta. Huomiota tässä pitää kiinnittää siihen, ettei ajauduta analyysiähkyyn tai toisteta edellisen vuoden vanhoja asioita. Luovuus keskiössä. Innovatiiviset uudet ratkaisut korvaavat aiemmat toimintamallit ja syntyy esimerkiksi ylivertainen digitaalisen työkalujen täydennetty asiakaskokemus. Tällaista uutta strategista suuntaa vastaan täytyy muistaa tsekata sekä markkinoiden realiteetit että oman organisaation kyvykkyydet. Kollektiivisuus keskiössä. Laaja osallistuminen strategiatyöhön luo vahvan yhdessä jaetun merkityksen sekä henkilöstölle että asiakkaalle. Kun mielipiteitä saadaan kasaan näin todella paljon, on hyvä muistuttaa, että lopullisen päätöksen valinnoista tekee kuitenkin aina toimitusjohtaja. No mistä ja miten sitten syntyy paras lopputulos? Tarvitaan kaikkia kolmea. Yrityksessä tilanne ratkaisee, millä painotuksilla työ tehdään.